Onko Clifters nyt Suomen Pet Shop Boys vai mistä moinen trendiloikkaus? Ei, joku digata tällaista kamaa. En halua olla mikään Pet Shop Boys. Oletteko te koskaan inhonnut just tämän tyylistä musiikkia, mitä nyt olette ruvennut itse soittamaan? On silleen. Mä ainakin, mulla oli helvetin silleen mustavalkoiset käsitykset niin kuin tosta konemusasta. Aina kun sitä tuli, niin mä panin sellaisen filterit niin kuin korvia ja silmiä, että tää on konemusa, hyi helvetti, niin kuin, tai jotain diskoja silleen. Mm. Mutta sitten kun mä aloin tekemään sitä, niin yhtäkkiä niin kilahti päässä, että tämähän on ihan samanlaista musaa niin kuin mikä tahansa muukin. Mutta se tehdään vaan niin kuin tällä tavalla.